niin, nyt sitä lähdettiin kotiin päin käveleekin tässä. Täällä sitä Länkäälän keskustassa mennään. Näin. Tämmönen tapaus tällä kertaa, tässä sitä mennään eteenpäin kovaa vauhtia. Tämmöstä. Siellä takana se aurinko paistaa. Siellä. Pitää tehdä tähän yksi juttu. Näin. Nyt se on parempi. Ei pääse. Ei pääse toi sitten silmille. Häikii toi aurinko silmille sitten. Mennään tässä eteenpäin. Ottakaas nyt. Tuossa on hittohan. Ottakaa sitä siitä sitten. Noniin. Minnehän sitä menis? Menisikö kirjastoon vai mitä sitä tekis? Vai menisikö suoraan kahvin keittoon? Tai sitä täytyis mennä vaan kahvin keittoon vaan. Sellaista. Katso taas. No niin, nyt tästä pääsee taas menemään yli. Joo. Siellä se aurinko paistelee sieltä kovaa vauhtia. Tämmönen. Tällässä tällä kertaa, että mä menen tästä. Kuuntelen hyvää musiikkia samalla tässä. Ettei aurinko paistele silmille, niin paskaton sen takia pitää olla sitten. Joo. Kyllä tää kolmijalka on pirun hyvä tähän kamerakäyttöön. Katsotaas, vietetään, saadaan suoraan tää kamera tähän sitten. Noni. Nyt. Nyt se on pirun hyvä tässä. Ei tarvitse kädessä tätä kameraa, kun se on tässä kolmijalassa. Kamera on kolmijalassa kiinni ja sillä sitten mennään eteenpäin. Kovaa vauhtia. Tämmöstä. Katsotaan, mitä näiden päivä tässä sitten tulee vielä tästä maanantaista. Ootan illalla Walking Dead-jaksoa ja muuta sellaista. Kyllä. Noin, nyt loppu musiikit taas. Nyt mun pitää säätää musiikki tästä uudestaan soimaan. Sama kappale uudestaan. Mä oon tiettyä kappaletta soittanut, niin pirusti on soittanut yhtä kappaletta. Se on loistava, se on. Joo. Hyvä päivä tästä on tullut, kun aurinko paistaa mahtavasti. Tämmöstä, niin katsellaan ja mihin sitä menis vielä, että lähtisikö kotiin vai mihin sitä menis sit vielä. Vai yhtään on varma, että mitä sitä näin hyvänä päivänä tekis, kun sieltä se aurinko paistaa, niin voi oikein tiedä, että
mitä sitä touhuilis, kun kahviakin, kahvihammastakin koduttais ja tollaista kotona saa ilmaiset kahvit. Ja tietyissä paikoissa kahvi maksaa ja se on niin hyvää. Juoda seisonnutta kahvia, niin saisi ihan tuoretta kahvia kotona. Ja tämmöstä. Ja sitten mun pitää mittailla verenpaineita. Nekin pitäisi viedä. Noin verenpaineen mittaa. Tässä kuussa viedä lappu pois. Että tämmönen suunnitelma sitten olisi vielä, että sekin pitäisi saada hoidettua homma. Homma himaa. Tämmöstä. Mitä se tästä? Hyvin muuttunut. Hyvin menee tääkin maanantailta. Sitä oikein hyvä maanantai. Mennään eteenpäin. Tässä otetaan vähän vanhempia rakennuksia. Tätä vanhaa kulttuurillia ja purettuvammat vielä. Tässä eteenpäin sitä hyvin mennään eikä peinata. Tämmöstä. Kyllä tää kolmijalka on vaan hyvä tässä käytössä. On tää loistava. Tää kolmijalkasysteemi on kyllä loistava tähän touhuun sitten. Tämmöstä. Ei mulla ollut sen ihmeempää, että tässä mä nyt kotiopäin menen sinne kahvinkeittoon. Katsellaan näkyillään, miten se ilta tuo sitten. Ja pitäisikö sitä lähteä toista reittiä kautta? Mä en ole varma, pääsinkö mä sitä kautta. Mä en ole ihan varma, osaanko mä sitä kautta, mutta ei kai sillä kai niin väliä, että mihin mä oon menossa. Jos kuuluu kopisee, niin meikäläisellä on bootsit. Ei oo naisten kengä. Ei oo naisten kengät jalassa, jos kuuluu kauheeta kengänkopinaa. Kengänkopinaa kuuluu videolle. Ja tämmöstä. Ei mulla ollu tähän sen ihmeellistä sanomista, kun ei muuta kuin näihin auringollisiin ja mahtaviin tunnelmiin täältä tähän. Mä jatkan kahvinkeittoon, nähdään ja näkyillään sitten taas, kun on jotain sanottavaa ja katseltavaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin mahtaviin auringon paisteisiin täältä tähän.